Kaikista helpoin tähän se tietenkin on, että jos arkeen saa mukaan lisää askeleita, eli pitkin päivää. Ja terveyden kannalta ei ole väliä, että tuleeko ne yhdessä jaksossa vai tuleeko pitkin päivää. Eli kaikki liikkuminen, fyysinen aktiivisuus on eduksi. Ja helpointa se on tosiaan, jos niitä tulee pienissä jaksoissa pitkin sitä arkea päivää. Kannattaa kuitenkin muistaa, että liikkumisesta ei kannata ottaa stressiä, että sen pitäisi tuottaa iloa ja ei kannata tuijottaa liikaa askelmääriä tai sitten niitä, että saavuttiko jonkun tavoitteen. Liikkuu sen mukaan, mitä arkeen saa mukaan liikuntaa ja nauttii siitä, mitä tekee. No näin talvella tulee mieleen ainakin lumen luonti. Se pitää tehdä kuitenkin ja todella hyvää liikuntaa. Ja miksei polttopuiden hakkaaminenkin kävisi. Lähdetäänpä tekemään pieni testi. Otetaan mittarit mukaan ja katsotaan, miltä näyttää nämä teisimmät aktiivit. Keskisyke näyttää 160. Se on aika korkea. Mikähän se pitäisi olla? Olla oikeasti. Kuinka? Minkä? Nyt sä tuossa aloittaa itse juoksemaan. No niin, Maju, olit Alisan kanssa puoli tuntia mäenlaskussa. Mitä mieltä oot, että kannattaako lapsen harrastuksiin lähteä mukaan? Ehdottomasti. Se on mukavaa yhdessä oloa ja tulee itsellekin vähän liikuntaa, eikä tarvitse kylmissään värjotella tuolla mäen päällä. Ja mitä sanoo mittarit? Minkä verran tuli askelia puolessa tunnissa? Askelia tuli noin 3000. Ja entä kalorikulutus? Kalorikulutus oli 230. No mikä sen parempaa kuin lähteä hiihtämään näillä keleillä. Ja jos hiihto ei innosta, niin lumikenkäkävely on toinen hyvä ulkoilumuoto. No niin, kävelylenkki tuli tehtyä. Miltä se tuntuu? No kyllä, se ihan raskasta tuolla umpihangessa on tuota vääntää menemään. Te kävi liikunnasta? No kyllä joo. Että voi sanoa, että ehkä jopa niinku perinteiseen hiihtämiseen verrattuna, niin ainakin saman verran. Tavallinen kuntohiihtäjä valitsee ensinnäkin sen lain, että onko se perinteinen vai luisteluhiihto. Ja vanhempi ihminen, minä ottaisin ainakin mieluummin perinteisen siinä tapauksessa. Lumenluonnin keskisyke oli 126 ja se vastaa tämmöistä reipasta kävelyä. Eli tietenkin lumesta riippuen niin rasitustaso vaihtelee, mutta semmoinen reipasta tekemistä ja oikein hyvää arkiliikuntaa. No mäenlasku on, siitä en saa huomaamatta tosi hyvän harjoituksen, intervallityyppisen, eli alaraajoille tulee ylämäki nousua ja väliin sitten palauttavaa jaksoa lasketaan lapsen kanssa alasmäkeä ja lapsi innostuu, kun aikuinen on mukana touhussa. No se on monipuolinen tehokas harjoitus, että keskisyke oli tässä aika korkea ja osoittaa sen, että siinä on koko kroppa mukana, jos on hyvä tekniikka ja puoli tuntia aika kova jakso noilla sykkeillä tehdä, että kannattaa
ehkä pikkusen palastella pienempiä osia. Esimerkki siitä, että joissakin nuo mittarit aliarvioi ja joissakin yliarvioi. Eli pitää hoksata, että mitä se mittaa tässä. Eli mitataan käsien liikettä aktiivisuusmittarilla ja lumikenkäkävely on selkeästi raskaampaa mitä normaali kävely. Eli se käsien liike ei kerro todellista tehokkuutta. No, hiihto on mukava kestävyyslaji, joka sopii kaiken kuntoisille, eli tavallaan sitä rasitustasoa pystyy itse säätelemään ja huonokuntoisemmatkin pystyy tekemään tunnillenkin ihan peruskestävyystasolla, toisin kuten joissakin muissa lajeissa juoksussa tai tämmöisissä raskaammissa kestävyyslajeissa. Arjen valinnat ratkaisee, eli hyvillä arjen valinnoilla saa helpoiten kerrytettyä suositellun liikunnan määrän ja ainakin lisättyä siitä, mikä se nykyinen taso on.